Sävy puvun kanssa Kiitos. Joo, me perustettiin tässä vähän aikaa sitten itsenäisyyspuolueen nuorisojärjestö. Kiitos. Ja paitsi, että me halutaan kuumeisesti Suomi eroon EUsta, niin me haluttaisiin myös palauttaa tämä rahanluontioikeus Suomeen, eli valtiolle. Niin mun kysymys on se, että eikö se teidän mielestä ole aika hassua, että yksityiset pankit saa luoda rahaa tyhjästä ja sitten lainata sitä ja sitten ne haluaa vielä sitä korkoa. Onko kysymystä demokratiaan liittyen? No tämä on talousdemokratia, on tämä aihe se, että valtio saisi luoda tämän rahan, eli valtion ei tarvitsisi ottaa lainaa yksityisiltä pankeilta. Se on aika järjetöntä, koska sitä rahaa ei ole olemassa. Ja me ei voida ikinä maksaa, siis jos me maksetaan kaikki meidän velat pois, niin ei ole enää rahaa järjestelmässä. Okei, no mitä mieltä te olette tästä? Eikö se ole aika järjetöntä? Ja kiitos heitä vaan. Supernaisen voimilla takaisin tänne. Find harmony before I strike it down.